Hei, mä olen Laura ja mä olen terveydenhoitaja. Tänään on niin sanotusti normipäivä töissä. Tällä meidän toimipisteellä käy tosi paljon erilaisia asiakkaita. On paljon tuttuja kasvoja ja välillä uusiakin. Jaahas, katsotaanpas. Daniel Tammisalo. Daniel on näköjään läpikäynyt pallolaajennuksen. Jatkohoito suunnitellaan suuntiman avulla. Ja kuten nimestä voi päätellä, suuntima antaa osviittaa, mihin suuntaan kannattaa edetä. Suuntiman hyvä puoli on se, että tilannearvio tehdään yhdessä asiakkaan kanssa. Ensin täytetään Danielin asiakkaan perustiedot. Asiakas arvioi omaa elämäntilannettaan vastaamalla kysymyksiin. Vastaukset annetaan kätevästi livuttamalla painiketta. Suuntima avaa hyviä keskusteluita kuin itsestään. En olisi tuosta Danielistakaan päällepäin uskonut, että on ollut masentunut. Sitten minä arvioin tilanteen ammattilaisen näkövinkkelistä. Vastaaminen käy nopeasti ja arvio tehdään kaikille samalla tavalla. Daniel näyttäisi olevan omatoimiasiakas, eli pärjää hyvin arjessa ja perusseurantakäynnit todennäköisesti riittää. Vaihtoehtoisia hoitopolkuja on 4, riippuen arjessa pärjäämisestä ja hoidon vaativuudesta. Omatoimiasiakkaana Daniel varaa itse seuraavan ajan. Hän osaa myös käytellä sähköisiä palveluita näppärästi. Suuntiman tulokset lähetetään asiakkaalle sähköpostilla. Voi olla hyvä tulostaa ne asiakkaalle mukaan ja varmistaa, että puhelinnumero tulee talteen. Seuraava asiakas näyttääkin olevan verkostoasiakas. Vilho Vainikkala,